Mä oon lähes huomenna kiertämään Eurooppaa, joten tässä on nyt pakkailun paikka. Mä en saanut mun skitalle mitään erityiskohtelua, joten mun tarvitsee suojata instrumenttiani vaatteilla. Katsotaan mitä tapahtuu. Kengät. Matkatakki. No niin, on tullut aika lähteä. Mua väsyttää ihan vitusti, mua kuumottaa ihan helvetisti. Mulla ei mitään käryä, mitä tästä tulee. Mitäs muuta safkaa Suomen poika ostaisi Espanjasta muuta kuin kebappia? Todellakin. Nyt ei ruveta pröystäilleen, saatana. Ei ole kuitenkaan mitään vitu hienosta väkeä. Käymme selvitään. Asioita, mitä mun pitää avautua Espanjasta nyt tässä ekana iltana, joo, on se, että täällä vittu asiat lukee eri lailla, kun ne oikeesti tapahtuu. Tuossa luki, että se juna ei mene enää ja se menee silti, että mitä vittu, mihin mä voin luottaa enää. Mihin mä voin luottaa enää. Mihinkään ei voi luottaa. Vittu, sentään Suomessa niinku kama tulee myöhässä, mut niinku sisään tulee se, kun se sanoo, että se tulee, et niinku. Toinen reilu päivä jo. Läpin viime yönä näin unta, et ne myy huumeita alaikäisille ja sit mut joku äijä raiskas. Nyt on safkaa naamarissa ja elämä hymyilee. Nyt voi mennä tekemään tuhmuuksia. Juu. Mitä vittua? 5,8. Olut. Tää lähtee meikäläisen mukaan nyt. Tätähän tää turistelu pääosin on, että jonotat, että sä pääset jonkin mestaan, mihin mistä sun mutsi sanoi, että se on siisti paikka ja sä menet toiseen paikkaan ja junotat lisää ja oikeastaan tää. Sitten menet toiseen paikkaan, missä menaat junaa ja sä vaan jonotat ja jonotat ja jonotat, etkä sä koskaan oikeastaan pääse perillä. Nyt kun enää ei kuulta ehkä niin paljon. 14 kilsaa kävelyä. Vitu huonolla yöunilla takana. Paljon on nähty. Ja nyt on hyvä mennä juomaan ihan vitu halpaa bisseen Beatsille. Koska mitäs muutakaan me tehtäis? Vittu kun on lämmintä. Sano pitäis mennä hoitoon, mut sanoin ei. Se vittu jatkuu. Tilanne nyt on se, että mä oon ihan mulla pää ihan vitu tukas, mutta ei se mitään, mulla on tää roskisia. Sitten mulla on tässä ihan vitusti paperi, et eiköhän mä vittu pärjää. Noni, se on toinen kierros Barcelonaa. Tällä kertaa mulla on skitta mukana, lähtee miten lähtee, mulla on jaat ihan paskana, mut silleen voi nyt tällä hetkellä yhtään mitään. Let's fucking do it. Mikä tuntui kohtalolta, paljastuikin valheeksi. Mut se ei tee tuntetonta, kun osaa antaa anteeksi. All kind of shit, you know. You want to try it? You know? This is the five. Yeah, the five. It's like it films a five like 4K, but it's at this point it films, you know, 1080. Wow, amazing.
mä voin jättää mun elämäni junnaamaan paikalla, niin mun on pakko mennä eteenpäin. Mitä mä voin vittu Germaniassa sanoa näin niinku yhden kaupungin perusteella, niin ei vittu. Ei vittu! Mä oon pari päivää nyt, okei, vittu, kaksi vittu viikkoa. Mut siikon sitä paskaa vittu vierestä, mulla oikeesti vittu rupee keittää. Niinku ei vittu! Nyt se ämmä tulee moralisoimaan jostain saatana huumeesta, niinku jostain tätä vitun pilvenpolttoja. Maistissa hei special. Ja tiedän, kun se olisi jotenkin vittu parempi ihminen kuin muut vittu. So you play in band? I asked you before, but what do you study? Like economy? Yes. So what is it like to study economics? Like, do you like it? Economics? Yes. Yes, a lot. Tai vittu high school memory itseä, vittu. Miten tapahtui joku vittu 10 vuotta? Vittu kelakkaa 10 vuotta siitä, kun mä oon vittu aloittanut amiksen. Vittu. Ja sieltä ne vittu kaikki muistot vittu pyörii mun päässä. Ja kun mä en osaa suorattaa enää vittu yhtään. Mä en osannut suorattaa koskaan yhtään mitään. Ne kaikki muista pyörii vaan mun päässä. Okei, ota vaikka tosta 90-luvun koulukius. Ota vittu armeijakius vuodelta 2011-2012. Vittu, mikään ei tunnu miltään. Vittu. Kaikki samanlaisia muistoja, mä en osaa mitään jättää menemään. Mä en osaa unohtaa mitään. Vittu. Onks tää joku vittu mielisairaus vai minkun? Onks tää vaan joku vittu mun ongelma on vittu asioiden kouppaamisessa? Mä en vittu tiedä sitä. Mut vittu mä olisin vaan vapaaksi tästä kaikesta. Mä olin kerrankin olla vittu vapaa tästä vittun kaikesta. Mä en vittu enää jaksa tätä. Ihan oikeesti kun sä vittu elät sun jokapäiväisessä elämässä muistat jotain. Muistat jotain paskoista hetkistä mitä sä sanoit tai teit jollekin. Mut mitä hyvää ei jää mistään. Mä en ihan saa enää tää paskaa vittu. Ihan oikeesti vittu, jos se oikeesti yritän tehdä kaiken vittu oikein. Pelkkää paskaa vaan tulee niska. Mä en oikeesti vittu jaksaa enää. Reisi taas, moi. Pitkästä aikaa. Mä ton Interrailin jälkeen